Kitarassa meidän nuorikkomme, hän on täällä tänään hienolla takatukalla varustettuna. Hän on kitarassa Petteri Sävinen! Eikö sä oo vähän kuin nuori Kari Tapio? Minä olen kattonut poikaa, että aika moista. No niin. Ja tuolla Petterin takana on XX-mies ja aivan loistotyyppi kasvossa, hyvät naiset ja herrat. Ville Linnala! Ja sitten täällä minä pääsin tänne Esan kanssa tänne korokkeelle. Hän on upea mieletön soittaja, ihana ihminen rummuissa, Esa Karilla! Ja sitten laulu ja koskettimet ja maitari ja mitä kaikkea. Hän on täällä tänään ex-miesten perustaja Aki Metsä! Ja sitten meidän äänimies Timppo Heikkilä. Annetaan Timpolle isot kädet, hän on tehnyt hyvää työtä. Ja tietenkin Mira taustajoukoissa, joka pyysi sanomaan, että hänellä on paljon hienoja tuotteita tuolla myynnissä. Minä en kuulemma ikinä mainosta, niin nyt, jos Mira kuulee, niin on mainostettu. Sieltä löytyy humppakiekkoa ja ihan mitä tahansa. Ja boksereita. Ja boksereita. Haluan sun boksereita. Hyvät ystävät, kiitos kun olitte. Ihanaa tanssikesää, toivottavasti nähdään taas. Ja valkoiset ruusut ovat teille, niin kuin aina. Kiitos kaikille. Kaikilta meidän kertomaton salaisuus sun. Ei puhu siitä toiselle, koskaan ystävä saa. Kun siljen silmän välille kasvaa murheiden muovi, niin surusi rakkaimman ihmisen kanssa se jaa. Kun siljen silmän välille kasvaa murheiden muovi, niin surusi rakkaimman ihmisen kanssa se jaa. Valkoisen ruusun, sulle rakkaani hain. Kukkani kertoo puhtaana aivan kaiken unelmistain. Kiitos! Vaikka mä kuinkin vääriä teitä, luomas oikea on. Valkoinen ruusu kertoo mulle sitä. Tahdaton. Jos osa ei rakkausi sulle, anteeksi antaa. Jos elämä kääntää kulkee muualle hän. Jos koljeta ei sen jälkeen rakkauden rantaa, on parempi antaa mennä sen ystävän. Valkoisen ruusun, sulle rakkaani hain. Kukkani kertoo puhtaana aivan kaiken unelmistain. Vaikka mä kuulin vääriä teitä, luonas oikea on. Valkoinen ruusu kertoo mulle sydän.